Kiitoksia ja tervetuloa Itinerance YouTube-kanavaan. Opettaisin tänään Pyhän Hengen johdolla tiedän aiheen hetken päästä. Rukoilemme kuitenkin aluksi. Kiitos rakas taivaanisen Herra tästä hetkestä sinun sanassasi. Herra, minä vähenen, että sinä voit kasvaa. Herra, minä käytän tämän ajan hyväksi ja pyydän anteeksi syntiäni, myös niitä syntiä, mitä en enää muista. Kiitos Herra. Herra, minä pyydän, että sinä annat minulle sanat puhuttavaksi, mitkä sinä haluat puhua sinun kansallesi. Pyhä Henki, sinä olet tervetullut Jeesuksen nimessä. Minä rukoilen. Aamen. Luukas 3 ja 9. Jo on myös kirves pantu puitten juurelle. Jokainen puu, joka ei tee hyvää hedelmää, siis hakataan pois ja heitetään tuleen. Mistä se Raamattu tässä kohtaa puhuu, on henkisestä aseesta. Jumalan sana on täynnä henkisiä aseita. Niitä käytetään, kun demoneita ajetaan ulos ihmisistä. Eli mitä Raamattu koittaa tässä sanoa, että jokainen asia meidän elämässä, mikä ei tuota hyvää hedelmää, se tulisi hakata pois. Ja Jumala haluaa, että me kaikki tuotamme hedelmää. Johanneksen evankeliumi 15. Jakeesta 1. Minä olen totinen viinipuu ja minun isäni on viinitarhoja. Jokaisen oksan minussa, joka ei kanna hedelmää, hän karsii pois. Ja jokaisen, joka kantaa hedelmää, hän puhdistaa, että se kantaisi runsaasti hedelmää. Ja 3. Te olette puhtaat sen sanan tähden, jonka minä olen teille puhunut. Pysykää minussa, niin minä pysyn teissä, niin kuin oksa ei voi kantaa hedelmää itsessään, ellei se pysy viinipuussa. Niin ette tekään, ellette pysy minussa. Ja 5. Minä olen viinipuu, te olette oksat. Joka pysyy minussa, jossa minä pysyn, se kantaa paljon hedelmää. Siellä ilman minua te ette voi mitään tehdä. Eli mitä Jumalan sana sanoo, että hän haluaa muokata meitä? Ne oksat ovat ne asiat meidän elämässä, mitkä ei ole Jumalan sanan mukaisia, eivätkä ne miellytä häntä. Ja hän tekee sen takia, että me tuottaisimme enemmän hedelmää. Matteus 7 ja 17. Tämä
jakeesta 16 Suomessa. Heidän hedelmistään te tunnette heidät. Eihän orjan tappuroista koota viinirypäleitä, eikä ohrakkeista viikunoita. Ja 17. Näin jokainen hyvä puu tekee hyviä hedelmiä, mutta huono puu tekee pahoja hedelmiä. Ei saata hyvä puu kasvaa pahoja hedelmiä, eikä huono puu kasvaa hyviä hedelmiä. Jokainen puu, joka ei tee hyvää hedelmää, hakataan pois ja heitetään tuleen. Ja 20. Niin te siis tunnette heidät heidän hedelmistään. Eli Jumalan sana odottaa, että me tuotamme hedelmää. On olemassa myös hengen hedelmää. Galatalaiskirje 5:22. Mutta hengen hedelmä on rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, ystäväisyys, hyvyys, uskollisuus, sävyisyys, itsensä hillitseminen. Ja tämä tulee kristityn elämään sitä kautta, kun kristitty kuolee pikkuhiljaa itselleen. Näin ollen kristitty alkaa saamaan iloa Herrasta. Hän siirtyy pois mallisista asioista, mitkä ennen tuottivat iloisuutta, nautintoa, ja kristitty alkaa kävelyssä kautta lähentyä pelastansa kanssa. Jumalan sana olettaa, että meillä kaikilla on henkilökohtainen suhde Jumalan kanssa. Henkilökohtainen suhde Jumalan kanssa ei ole sitä, että käydään jossain rakennuksessa säännöllisesti. Psalmi 95:10. Neljäkymmentä vuotta minä olin kyvästynyt siihen sukuun ja sanoin, he ovat kansa, joka sydän on eksynyt, eivätkä he tahdo tietää minun teestäni. Ja meillä se suhde, meillä täytyy olla myös Jumalan sanan kanssa, koska Jeesus on Jumalan sana. Me emme voi perustaa suhdetta Jumalan kanssa mihinkään muuhun kuin hänen sanansa. Ensimmäinen Johanneksen kirje 5:7. Sillä kolme on, jotka todistavat, Isä, Sana ja Pyhä Henki, ja ne kolme pitävät yhtä.
Eli Jumalan sana todistaa taivaassa. Synti tarkoittaa erotusta Jumalasta. Synti myös kovettaa meidän sydämemme, mikä tekee, että meidän on vaikeampi lähestyä Jumalaa. Ei joskus, kun kristityt kävelevät Jumalan kanssa, ne eivät sano sitä ääneen, mutta niiden kysymyksestä näkee, että ne ikään kuin ihmettävät, että miksei Jumala vastaa heidän rukoukseen. Eikö Jumala kuule häntä, heitä, meitä kaikkia? Jesaja 1 ja 15. Kun te joennette käsienne, minä peitän silmäni teiltä. Vaikka kuinka paljon rukoilisitte, minä en kuule. Teidän kätenne ovat verta täynnä. Ja 16. Peseytykää, puhdistautukaa. Pankaa pois pahat tekonne minun silmäni edestä. Lakatkaa pahaa tekemästä. Ja 17. Oppikaa tekemään hyvää, harrastamaan oikeutta, ojentakaa väkivaltaisia, hankkikaa orvojen oikeus, ajakaa lesken asiaa. Eli Jumalan sana paljastaa meille, että synti erottaa meitä hänestä, kun me teemme asioita, mitkä ei miellytä häntä, niin hän ei kuule edes meidän rukouksia. Ja niin moni kristitty ajattelee, että no, teen sen parannuksen huomenna. Moni tekee toistuvasti samoja syntejä sitten, aina kun ne tekee, ne pyytää anteeksi. Mutta niin sydämessä on kuitenkin sille, että ne on jo päättänyt etukäteen, että ne tekee sen. Vaikka parin päivän päästä. Anteeksi antamattomuus toimii myös esteenä, minkä takia kristityn kävely kahdestaan Jumalan kanssa ei onnistu. Matteus 5, jakeesta 23 eteenpäin. Sen tähden, jos tuot lahjasi alttarille ja sä muistat, että veijällesi on jotakin sinua vastaan, niin jätä lahjasi siihen alttarin eteen ja käy ensin sopimassa veisi kanssa ja tule sitten uhraamaan lahjasi. Suostu pian sopimaan riitapuolesi kanssa niin kauan kuin vielä ovet hänen kanssaan tiellä, ettei riitapuolesi vetäisi sinua tuomarin eteen ja tuomari antaisi sinua oikeudenpalveluja, ettei sinua pantaisi vankeuteen. Eli ennen kuin tulemme Jumalan tyköön, meidän täytyy mennä sopimaan veijämme kanssa, antaa anteeksi kaikille. Ja anteeksi antamattomuus on myös synti. Psalmit 66 ja 18.
Jos minua olisi vääryys sydämessäni, ei Herra minua kuulisi. Eli meidän sydän täytyy myös olla oikein Jumalan edessä. Eli jos me olemme jo päättäneet, että kahden päivän päästä me teemme syntiä, ja sitten taas teemme parannuksen, niin näin ollen me tykkäämme siitä synnistä. Ja se parannuksen tekeminen on eräänlainen vakuutus, että tiedän, että en ole tekemässä nyt ihan oikein. Niin se, että minä pyydän anteeksi sitä, niin antaa jonkinlaista turvaa, että minun ei sitten myöhemmin tarvitse maksaa sitä takaisin. Kaikenlainen synti erottaa meitä Jumalasta, koska hän on pyhä. Ja hän sanoo, että meidän tulee olla pyhiä. Sitten on olemassa sellaisia syntejä, mitä me hävitään eniten. Sellaisia syntejä, mitä me halutaan, ettei kukaan koskaan saa tietää. Psalmit 90 ja 8. Meidät pahat tekomme sinä asetit eteesi, salaiset syntimme kasvoisi valkeuteen. Hebraiskirje 4 ja 13. Eikä mikään luotu ole hänelle näkymätön, vaan kaikki on avastonta ja paljastettua hänen silmänsä edessä, jolle meidän on tehtävä tili. Myös ne salaiset synnit. Mikään synti, mikä ei ole tunnustettu, niin ei ole annettu anteeksi. Ja monta kertaa meidän ihmisillä on eräänlainen arvoasteikko synneillä, minkä me olemme itse luoneet. Mutta synti on vain synti, eikä Raamattu anna siihen mitään arvoasteikkoa. Ja tällainen salainen synti voi toimia tosi pahana esteenä kristityn elämässä, kun hän koittaa kävellä Kristuksen kanssa. Koska saatana pystyy käyttämään tätä salaista syntiä jatkuvasti syyttääkseen kristittyä. Ja näin ollen kristitty tuntee itsensä arvottomaksi, hyvityksi. Koska saatan syyttää, että jos muut kristityt saisivat tietää, mitä sinä olet tehnyt, niin kukaan ei hyväksyisi sinua. Mutta me kaikki teemme samoja syntejä. Jaakobin kirja 5 ja 16.
Tunnustakaa siis toisillenne syntinne ja rukoilkaa toistenne puolesta, ettei te parantuisitte. Vanhuskaan rukous voi paljon, kun se on harras. Joskus ainoa keino, kun kristitty on päässyt irti sellaisesta salaista synnistä, mutta saatan edelleen syyttää, että no, ehkä et enää sitä tee, mutta jos joku saisi tietää, niin se olisi niin kuin sinun loppus, että ei kukaan ikinä hyväksyisi sinua. Jos sinulla on hyviä kristittyjä ystäviä, hengellä täytettyä, jotka toimivat armolahjoissa, jotka tietävät demoneista, niin tämä raamatun lause antaa todellisen siunauksen, koska sellaiselle ihmiselle voi kertoa. Ja kun sitten olet kertonut sen salaisen synnin, niin sen jälkeen saatana ei enää pysty syyttämään sinua, koska nyt muut ihmiset tietävät. Mutta jos tällaisen salaisen synnin menee kertomaan vääränlaiselle kristitylle, niin hetken päästä se juoruilee sitä pitkin katuja. Ja juoruominen on synti myös. Ja muiden asioissa oveminen on myös synti. Ensimmäinen Pietari 4 ja 15. Eväkö näet kukaan teistä kärsikö murhaajana, tai varkaana, tai pahantekijänä, tai sen tähden, että sekaantuu hänelle kuulumattomiin? Kun sanoo sekaantuu hänelle kuulumattomiin, tämä on ihan hyvä käännös, mutta se on ehkä vaikea ymmärtää. Se on ihminen, joka on utelias. Sellainen ihminen, no mikä on se viimeisin huhu? Mikä on se viimeisin juoru? Ihminen, joka on kaikkien muiden asioissa. Ja Jumalan sana on hyvin erilainen kuin me ihmiset ajatellaan. Me ihmiset tosiaan joskus pistetään synneille erilaisia arvoasteikkoja, että missä ne meidän mielestä pitäisi ne synnit olla. Mutta tässä kohtaa Jumalan sana pistää ihmisen, joka juoruilee, samaan kategoriaan kuin murhaajat, varkaat ja pahantekijät. Murhaaja. Jos sinä juoruilet, sinä olet samassa kategoriassa Jumalan silmissä kuin murhaaja. Ja jollekin teille, hyvät kuuntelijat, tämä voi olla täysin uusi tieto, että juoruaminen on synti. Ja kaikki synti on erotusta Jumalasta. Apostolien teot 17 ja 11. Nämä olivat jämompia kuin Tessalonikan juutalaiset. He ottivat sanan vastaan hyvin havukkaasti ja tutkivat joka päivä kirjoituksia, oliko asia niin. Tällaisia jokaisen kristin pitäisi olla. Jatkuvasti Jumalan sanassa katsomassa, että onko asia niin. Jo pelkkä laiskuus toimii esteenä kristityn ja pelastajan välillä. Jumalan sana puhuu hyvin terävin sanoin laiskuudesta. Kun me emme voi tehdä mitään arvoasteikkoa synneillä. Koska ainoastaan Jumalan sana on se, millä on väliä. Roomalaiskirje 2 ja 16.
Sinä päivänä, jona Jumala on tuomitseva ihmisten salaisuudet Kristuksen Jeesuksen kautta minun evankeliumini mukaan. Eli Jumalan sana tulee tuomitsemaan meidät ja meidän salaisuudet. Ja niin moni kristitty nykypäivänä, no ihan rehellisesti nuo laiskoja. Vien laiskoja lukemaan Jumalan sanaa. Vien laiskoja rukoilemaan. Vien laiskoja ylistämään Jumalaa. Kaikki on liian vaikeaa. Kaikki pitäisi olla vain helppoa ja nopeaa ja kätevää. Ja sen takia täällä on näitä kirkkoja, missä kaikki on kätevää. Kaikki on hyvin. Auringonpaistekirkkoja on aina aurinkoinen päivä. Ei ole koskaan sädepäivää. Sanalaskut 28 ja 9. Joka korvansa kääntää kuulemasta lakia, sen rukouskin on kauhistus. Eli ihminen, joka on jääräpäinen, niin sen ihmisen rukous on kauhistus Jumalle. Ja täällä on paljon kristittyä sellaisessa tilassa. Jollekin teistä hyvä kuuntelija, Jumala 10 vuoteen kuulut yhtään teidän rukousta. Ja te rukoilette jatkuvasti, koska teillä on vääryyttä elämässä, teidän sydämessä. Ja kun Jumalan sana koittaa muuttaa teitä, että te tuottaisitte enemmän hedelmää. Mutta moni kristitty on niin jääräpäin, että eipä ne vaan halua nähdä, mitä Jumalan sana sanoo. Tämä toimii esteenä, minkä takia kristitty ei voi kävellä Kristuksen kanssa. Jaakobin kirja 4 ja 6. Mutta hän antaa sitä suuremman armon, sen tähden sanotaan Jumalaan ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon. Nöyryys. Itsensä alentaminen. Ja nämä ovat lampaan piirteitä. Psalmit 138 ja 6. Kuvaritekissä, kavaruutta, kuvaritekissä.
Sillä Herra on korkea, mutta katsoo alhaiseen, ja hän tuntee ylpeän kaukaa. Nöyryys on ainoa tapa, millä me voimme kävellä Jumalan kanssa. Ja kun me kävelemme Kristuksen kanssa, niin meidän täytyy hyväksyä se, että se tulee maksamaan meille jotakin. Meidän tulee nähdä, mitä Jumalan sana oikeasti sanoo, ja hyväksyä se, että se on niin. Se ei tarkoita, että me tykkäämme siitä, mutta me hyväksymme sen. Markus 10 ja 28. Niin Pietari rupesi puhumaan, sanoi hänelle, katso, me olemme luopuneet kaikesta ja seuranneet sinua. Jeesus sanoi, totisti minä sanon teille, ei ole ketään, joka minun tähteni ja evankeliumin tähden on luopunut tavosta tai veistä tai sisarista tai äidistä tai isistä tai lapsista tai pelloista, joka ei saisi satakertaisesti nyt tässä ajassa taloja ja veijä ja sisaria ja äitiä ja lapsia ja peltoja vainojen keskellä. Ja tulevissa maailmassa iän kaikista elämää. Matteus 22 ja 14. Sillä monet ovat kutsutut, mutta harvat valitut. Ja minkä takia harvat on valitut, on sen takia, että se tulee maksamaan jotakin ja monet eivät ole valmiita maksamaan sitä hintaa. Niin kuin huippu-urheilija päättää, että hän haluaa paras vaissaan, niin meidän tulisi päättää, että me päätämme mennä taivaaseen maksoi mitä maksoi. Koska taivaaseen pääseminen, se ei ole helppoa. Ja kun me kävelemme Kristuksen kanssa kahdestaan, me saamme siitä hyötyjä. Psalmit 68 ja 19.
Englanninkielinen käännös. Blessed be the Lord, who daily loaded us with benefits, even the God of our salvation. Sila. Ja suomalaisessa on käännetty, kiitetty olkoon Herra, joka päivä meitä kantaa Jumala, meidän apumme. Sela. Nämä hyödyt ovat se, että me saamme lisää armoa. Jumala lisää meidän armoa. Hebrealaiskirje 4 ja 16. Käykäämme sen tähden uskalluksella armon istuimen eteen, että saisimme laupeuden ja löytäisimme armon avuksemme oikeaan aikaan. Ja tämä oikea aika on se, kun me teemme virheitä. Jumala suojelee meitä. Kun me oikeasti haluamme palvella häntä ja... Esimerkiksi on niin paljon painetta, stressiä ja me menemme vahingossa. No me kiukustumme. Mooses kiukustui. Jeesus kiukustui. Ja me menemme tekemään jotain, niin Jumala suojelee meitä, ettei niillä meidän sanoilla ole vaikutusta. Armo on sitä varten, että me pääsemme siihen paikkaan, että saamme synnin pois meidän sydämestämme. Johanneksen evankeliumi 1 ja 16. Ja hänen täyteydestään me kaikki olemme saaneet, ja armoa armon päälle. Ja 17. Sillä laki on annettu Mooseksen kautta, armo ja totuus on tullut Jeesuksen Kristuksen kautta. Koska me uskomme hänen sanansa. Me haluamme tehdä niin kuin hänen sanansa sanoo. Ja kun meillä on meidän liha, meillä on demonit, me vähemmän epäonnistumme. Tätä varten armo on. Ja tämän takia Jumala antaa meille armoa, koska hän ei halua, että me mennään helvettiin. Ja Jumala antaa meille armoa, koska me uskomme, koska kukaan meistä ei ole koskaan nähnyt Jeesusta. Johanneksen evankeliumi 1 ja 18. Ei kukaan ole Jumalaa milloinkaan nähnyt. Ainokainen poika, joka on isän helmassa, on hänet ilmoittanut. Tämän takia saatanan lankeamisessa ei ollut armoa, koska hän oli nähnyt Jumalan. Me taas emme ole koskaan nähnyt Jumalamme, vaan uskomme.
Tämän takia Jumala antaa meidän armoa. Ja me voimme pyytää lisää armoa meidän elämään. Nahum 1 ja 7. Hyvä on Herra turva ahdistuksen päivänä, ja hän tuntee ne, jotka häneen luottavat. Jälleen kerran Jumala katsoo meidän sydäntä. Haluammeko oikeasti muuttua? Haluammeko oikeasti seurata häntä? Vai käytämmekö Raamattua vain tekosyynä, eräänlaisena vakuutuksena, että ettemme joutuisi helvettiin, ettemme tuntisi niin pahaksi oloamme, kun teemme syntiä? Psalmi 37 ja 4. Silloin sinulla on ivo Herrassa, ja hän antaa sinulle, miten sinun sydämesi halajaa. Tämä on hyöty, kun me kävelemme Jumalan kanssa. Filippiläiskirje 4 ja 19. Mutta minun Jumalani on rikkautensa mukaisesti täyttävä kaikki teidän tarpeenne kirkkaudessa Kristuksessa Jeesuksessa. Eli Jumala pitää meidän tarpeesta huolen. Ei meidän himoista. Koska Jumalan sana erottaa sen, että me voimme pyytää myös väärin. Jaakobin kirja 4, jakeesta 2 eteenpäin, että himoitsette, eikä teillä kuitenkaan ole. Te tapatte ja kiivailette, ettekä voi saavuttaa. Te riitelette ja taistelette. Teillä ei ole sen tähden, ette te ano. Te anotte, ettekä saa sen tähden, että anotte kelvottomasti, kuluttaaksenne sen himoissanne. Eli Jumala pitää meidän tarpeesta huolen, mutta jos me rupeamme pyytelemään kartanoita ja tesvoja, niin tämä ei ole raamatullista. Psalmi
Psalmit 91 ja 4. Suivansa hän sinut suojaa, ja sinä saat turvan hänen siimpiensä alla. Hänen uskovituudestaan saa kilpi ja suojus. Eli Jumala suojelee meitä. Jumala suojelee hänen omia lampaitaan. Johanneksen evankeliumi 10 ja 11. Minä olen se hyvä paimen. Hyvä paimen antaa henkensä lammasten edestä. Eli hän on se hyvä paimen. Hän suojelee lampaitaan. Ja 12. Mutta palkkalainen, joka ei ole paimen, jonka omia lampaat eivät ole, kun hän näkee suden tulevan, niin hän jättää lampaat ja pakenee. Ja susi ryöstää ja hajottaa ne. Hän pakenee, sillä hän on palkattu, eikä välitä lampaista. Ja 14. Minä olen se hyvä paimen, ja minä tunnen omani, ja minun omani tuntevat minut. Eli kun kävelemme Kristuksen kanssa kahdestaan, niin hän suojelee meitä. Ja kun kävelemme hänen kanssaan kahdestaan, me kuulemme hänen äänensä. Johanneksen evankeliumi 10. Jakeesta 4. Ja laskeuduttaa kaikki omansa ulos, hän kulkee niiden edellä. Ja vampaat seuraavat häntä, sillä ne tuntevat hänen äänensä. Ja 5. Mutta vierasta ne eivät seuraa, vaan pakenevat häntä, koska eivät tunne vierasten ääntä. Kiitos, rakas taivaan isä, Herra, tästä sanasta. Herra, minä rukoilen, että sinä lisäät armoa jokaisen kuulijan päälle. Herra, me olemme täysin riippuvaisia sinusta. Herra, me katsomme ja vain luotamme sinuun. Herra, me odotamme sinua. Herra, me annamme sinulle kaiken ylistyksen, kunnian. Minä annan sinulle kaiken ylistyksen ja kunnian. Jeesuksen nimessä minä rukoilen, aamen. Jos haluat olla meihin yhteydessä, www.labtrends.com, Facebook kautta Labtrends, ruppe.com kautta Labtrends, emitin sähköposti overtonnavy1@gmail.com, suomeksi vapautussuomi@gmail.com, ja jos Jumala liikuttaa sinun sydäntäsi, otamme kiitoksia vastaan kaikki kymmenykset ja annit. Jumalan siunausta.